Tätä kävelyä ei voi kävellä kuka vaan. Tän kävelyn koreografia ei oo easy eikä aina edes mukavaa. Silti askellu sainut laatune. Useimmat, jotka kokeili kaatune. Luuli, että kävely ei voi olla niille liian överi, vaikka se on vasen oikein gangsta-manööveri. Eikä tätä kävelyä opita kävelemään askeleella tai parilla. Tätä kävelyä käveltiin ekana Jorvis loppuun kasarilla. Eikä tätä kävellä minuutis. Jos Valentin Kononen kokeilis tätä, se ois vaan feikki tuuttis, jonka päkiän suhde maan kamaraan paljastaa halvan kopion. Siiska tuutti mörkö sotajalalla valjastaa kalvan jopi on. Pistää reikä jäljitelijän sydämen läpi. Tuuttis gangsta asentaa kenkäkaapin oven läpi, koska mä kävelen tätä kävelyä. Ja nää kengät on mun hällä väliä, asenne säilyy jopa silloin. Kun Dun tulee sanomaan, sulla ei ole kaikki himassa. Silloin ne 1,5 tuutista hänen pyhyytensä ilmatilassa. Se on epäpyhä kiertopotku. Useimmiten tätä kävelyn ympärille syntyy kun joku saattaa jopa huutaa vitu ilmiö. Se on tän kävelyn normaali lieve ilmiö. Jotkut kävelee vetten päällä, toiset kävelee kun tuuttis. Shayet, näin tää kävely kukko sun puutsis. Shayet, näin tää kävely kukko sun puutsis.